vaan kaikille siellä, jotka katsovat tätä videota. Tänään mä ajattelin puhua semmosesta aiheesta kuin, mitä mä vihaan Growtopiassa. Tässä mulla on vähän samanlaisia ideoita kuin teidän Ninomer. Mä en nyt ota niitä kaikkia. No ensiksikin, mä en tykkään niinku yhtään semmosesta, jos vaikka tulee johonkin, jos täällä on niinku esim. Giveaway, niin sitten joku toinen tyyppi tulee tänne, että esim. Vaikka mulla on parempi, tulkaa maahan. No vaikka voisi laittaa vaikka, että illoppi. Mulla on parempi maahan, tulkaa illoppi. Sitten niin täältä lähtee se osa porukka. Sitten mulla ei tänne jää kuin varmaan joku 5 tyyppiä vaan. Se on mulle harmittaa, jos haluan niitä tokeneita tai jotain silleen, niin se on tosi ärsyttävää minun mielestäni. Ja yksi toinenkin järjestää mua ihan sikana, että kato niin, jos on esim. Nää liittyy tosi paljon giveawayhin ja tämmöisiin gameihin. Jos on niinku esim. Giveaway, siellä on esim. No tää on kyllä skämmi kautta semmonen ärsytys. Jos täällä olisi vaikka tämä paita, joka 5-7 vielä tällä hetkellä, niin sitten sanot, siis se olisi 3-2, vähän niinku nopeampi, mutta sitten se sanoisi, joo. Sitten se sanoisi niinku, että anteeksi, giveaway siirretään vaikka, jos kello olisi vaikka 1, niin giveaway siirretään kello 4, niin sekin järjestää mun ihan sikana. Ja se on, kun mä sanoin juuri, että se taitaa olla myös skämmikäyttä. Oho, onks tää täällä? Anteeksi, ottakas. Näin. Niin, se ärsyttää mua tosi paljon, mutta ei sille voi mitään. Semmosia tyyppejä vaan on. Ja toinen ärsyttävä on silleen, että niinku esim. Kiihottaa tekemään jotain asioita tässä pelissä. Esim. Että tai ei sitten kiihottaminenkin on ärsyttävää tässä Growtopiassa. Se on silleen, että ei nyt mennä niinku tämmöisiin haasteihin niinku näin, kun mä oon laittanut tänne maahan. Et uskalla haastaa parhaat ja ne pääsee videolle. En mä nyt laita niin olisi ärsyttävää, ne on niinku haasteet, ne hausaat, mutta jos niinku joku ei haluaisi, niin kiihottaa sitä tekemään jonkun haasteen niinku. Mutta niin. Ja toi monesta tässä oliko sitä neljäs aihe on, että jotkut haukkuu tosi paljon täällä noobiksi, jos ei suostu esim. Tradeihin. Jos joku tarjoisi jos joku tarjoisi esim. Fedoraa, niin sitten mä antaisin, se halusi ostaa multa tätä safarihattua, mutta sitten se halusi tarjota mulle tätä, mutta jos mä en suostu siihen, niin mä painan sitä kansia tai mikä se onkaan, että en suostu, niin sitten yleensä aina se alkaa haukkua noobiksi. Mulla on tapahtunut monta kertaa niin. Ja siinä olisi ainakin semmonen, mikä todella paljon ainakin ärsyttää mua. Ja siis mitä? En tiedä. Anteeksi, jos kuuluu vähän ääntä. Ulkona tapahtuu jotain erikoista. Kyllä kaikenlaista sattuu, kun kyllä sitä tapahtuu, kun jos mä menin teemaan. Mä en tiedä. Ja ei vitsi, tuolla on toi kaappi. Vitsi.
Niin, mistä jos... Ja sitten otetaan esimerkiksi mennään vaikka Suomikin. Ja spämmerit vähän saamariin ärsyttäviä. Tässä näette ainakin yhden spämmerin. Siis niinku mä en vaan käsitä, miksi teidän pitää spämmää täällä. Siis jos mä vaikka ostan esimerkiksi vaikka mä ostasin vaikka... Jos mä teen nyt ostaa sitä maskia. Niin se ei kumminkaan niinku... Se ei melkein niinku näe mun puhetta. Niin se ei niinku näe... Sitten se niinku koko ajan, jos on... Se ärsyttää kyllä koko ajan esim. Tuolla nurkassa, niin... Se peittää niinku puolet tästä maasta. Niin ei ole kivaa. Ei just ihan puoleen peitä, mutta... Esim. Tuolla. Kuulokee täältä. Ei. Mut ei se nyt, se ei oo spämmäystä. Eikä se nyt, se ei oo niin ärsyttävää, mutta mä olisin luullut, että toi olisi sitten sanonut silleen, että noob, mitä vitsiä sä tiit. Ja toinen on silleen, viides ärsyttävä aihe on, kun jos joku esittää noobi, että se saa donauksia, niin se myös mua ärsyttää ihan tosi paljon, kun moni on sanonut, että hei donaa mulle, mä oon ihan noobi. Niin sitten voitte aina tarkistaa sen levun. Siitä se ainakin huomaa, että jos ensin sillä ei mitään kamaa, niin tai no, silloin olisi niinku oikein sitä kamaa. Mutta sitten katsotte sen levun, niin huomaatte varmaan, että se ei ole sitten niinku ihan... Se ei ole. Aha. Sekin ärsyttää mua tosi paljon. Mut yritän saada 10. Alle 10. No, ja... Joskus ärsyttää myös silleen, että kato... mitä muu... Jos on esim. Parkouri, sitten kun siinä... No sekin on skämmi, mutta... Pakkohan tää juttu on tehdä. Ja niin se on todella se juttu, että on parkour. Se ei näytä sitä pricea. Niin siellä on esim. Price is esim. Se olisi vaikka niinku price siinä olisi vaikka 540 vielä. Niin sitten siellä olisi kuvaan. Ja toi Take Bananas. Sekin on ihan lyhyt. Sanon vaan. Ja miksi se nyt puhunut? Ja sama, niin mä en oo pyskaa mennessä. Mitä se on mun kamuissa? PTF. Why you not in my friendos? Ja Miksi poistit kamuista? Anteeksi. Mä oon väksäkaupaussa. Ja anteeksi tuosta pikkujutusta. Niin, ja ärsytää ihan sikana. Esim. Jos on niinku tosi hyvä kaveri, jos on niinku nähnyt, että se on esim. Skämmännyt tai jotain sen vastaavaa, niin sitten jos tulee addit vaikka johonkin maahan. Mulla on tapahtunut, mun vanhalla käyttäjällä on tapahtunut silleen, niin sitten se vaan postannut addit. Niin sitten se rupeaa noob, idiotti, noobi, häivyttää tai hemmetin urpo, jotain silleen. Anteeksi vielä käyttänyt, mutta niin, se on mun mielestä ärsyttävää. Se pitää vaan niinkun... Oottakaas pikkuisen, mä
tapaus, tää tapahtuu ihan ihmeitä. Anteeksi tuossakin. Minulla oli sattunut jotain ongelmia tähän. Oli tullut näytöllä jotain oltua, mutta se, että minä voin ottaa sen jutun sitä pois, niin se ei häiritse teitä. Ja niin. Tämä video voisi olla tässä. Kiitti kun katsoitte videon. Ja montakohan vaiheita tässä oli. Ihan sama, voitte sitten katsoa siitä. Ja se olisi niinku ihan, se olisi niinku moro.